Hyvä herra, sinä todellakin olet ihme. Oli oikein ihailla sua. Mä tiesin, että sä oot kova. Mutta että huijasit luotainta piiloutumalla toisen luiden alle. Hui vaan! Ihan vieläkin kananlihalla. Sit sä vaan juoksit ja pilasit hommasi. Siis herra ihme pyytää apua. Auttakaa, auttakaa. Kuinka valtavan säälittävää! Kehän otit yhteyttä? Yhteyttä? Mitä sinä höpiset? Viittaan viime yöhön kello 11.07, kun sä hiiviskelit täällä ja lähetit paikannussignaalin. En tiennyt siitä paikannuslaitteesta. Tiedätkö, että valtion kone pyysi äsken lupaa laskeutua tänne? Ala apua! En ole pyytänyt konetta. Pyöritä se nauha! Golf 9 kutsuu saaren lennonjohtoa. Kuuntelen. Sinä tunnet nämä ihmiset. No, sittenhän lähetän heille terveiset.